No morjes, puhutaan nyt vähän tuosta iskunvaimennuksen säädöstä. Että kenellä on säädettävä alusta mönkiässä. Ja tää nyt oikeastaan pätee kaikkiin muihinkin vehkeisiin, niin minkälaisia, no mitä nuo säädöt niin kuin mahdollistaa. Ja oikeastaan pitää heti alkuun sanoa, että jos tähän olisi nyt yksi oikea säätö näihin iskareihin, niin täällä ei olisi näitä säätömahdollisuuksia, vaan se olisi silloin niin kuin tehasasetuksilla ja sitä ei pääsisi itse mitenkään kääntelemään eikä muuttamaan. Mutta koska niin kuin käyttötarpeet on erilaisia ja sitten tiepintoja, missä ajetaan polkuja ja näin, niin niitä on erilaisia, niin sen takia tänne tarvii ne säädöt sitten, jos haluaa niin kuin tavallaan sen suorituskyvyn niin kuin maksimoida. Sitten tää on nyt tämmönen lisäsäiliöllinen alusta, niin tuolta ylhäältä, niin täältä tulee öljy tänne puolelle, silloin kun se tulee niinku kompression eli sisäjousto, niin se painaa öljyä tänne säiliöön ja täällä on kaasu, mutta tossa on mäntä ja se puristaa sitä kaasua, tää mäntä tänne alaspäin. Ja tää mahdollistaa nyt sen, että kun on kyseessä kaasuiskari, että muuten se kaasu olisi täällä, niin öljymäärä jäisi täällä rungossa paljon pienemmäksi. Niin tää mahdollistaa tää lisäsäiliö isomman öljymäärän. Ja nyt kun se öljy virtaa sieltä männän reiästä läpi, niin ja sitten täällä kanssa tuolla yläpäässä, niin tossa on semmonen pien, niinku sit voi säätää sitä virtausta, niin se kuumenee se öljy. Ja nyt jos se ei ole pien öljytilavuus, niin se kuumenee nopeammin. Kauan aikaa, kun tulee nopeata liikettä, niin se rupee kiehumaan ja vaahtoutumaan se öljy, ja sit se iskari ei enää toimi sellainen, niin kuin se on suunniteltu. Niin sen takia täällä on tää lisäsäiliö. Ja toi on niinku tässä näin 18 asentoinen säätönupikka, että tää menee tällaisille naksuilla täältä. Ja sitten tuolla alapäässä täällä on toinen säätö. Niin tää nyt säätää sitten tän männän, mikä on tän rungon sisällä, niin virtaus, ohivirtauksen määrää säädetään tolla säätöpyörällä. Ja näitä säätöjä on täällä kaksi sen takia, että tää alempi, tästä säädetään ripaan. Ja sitten täällä ylhäällä, niin tää säätää sit kompressioni eli puristusvaimennuksen. Sen takia noittu molemmissa päissä omaa säädin. Ja se periaatteessa voisi kuvitella, että se vähän sotkee tätä pakkaa, että miksi niitä pitää olla kaksi, mutta katsotaan se vielä tosta noin, että mikä siinä on idea. Ja täällä kun näkyy tää fast ja slow, niin tää fast, kun käännetään sitä tavallaan, niin se aukaisee, eli se löysentää vaimennusta, eli lisää sitä ohivirtausta. Sitten kun käännetään slow, niin se kiristää vaimennusta, eli rajoittaa sitä virtausta, öljyn virtausta siellä. Et se käytännössä toimii samalla tavalla, niin kuin korki aukaisee, niin se auki se löystyy ja sitten kiinni päin niin kiristyy. Täällä on ihan sama, että tuo F ja S, niin se on fast ja slow. Eli tuosta niin tuonne auki päin löystyy ja kiinni päin kiristyy. No sit jos ajetaan kovaa semmoista kuoppasta tietä tai sitten hiekkatietä, missä on niinku nimismiehen kiharaa siellä niin tiellä. Tai sitten ajetaan vaikka hiekkatietä ja sit siellä tulee mutkassa, niin siinä tulee joku semmonen tenttu. Tai esimerkiksi ajetaan jonkun isomman kiveen yli. Niin silloin sitä tarvitaan tavallaan
niinku löysentää tuota paluuvaimennuksen säätöä, koska nyt jos tämä on säädetty liian kireelle, niin ja tuo iskuvaimennus, niin se ei ota vastaan sitä iskua. Ja sitten se pyörä ei palaudu välittömästi sen tentun jälkeen. Et vaikka se olisikin se puristusvaimennus, niin se olisi löysä, mutta se palautuu hitaasti takaisin tietä vasten tuo rengas. Niin jos sitä patikkoa on paljon tai sitten on semmoista nimismiehen kiharaa tai noin, niin siitä tulee lentävä mönkiä. Eli käytännössä semmoinen mönkiä, missä ei renkaat ole kiinni tiessä, niin se on hirmu vaikea niin kuin jarruttaa tai kiihyttää tai ohjata. Se menee ihan niin kuin tangetin suuntaan sitten. Ja tällaisella alustalla kun ajetaan, niin silloin meidän pitää niin kuin löysätä puristusvaimennusta ja sitten paluvaimennusta. Eli tarkoitus on se, että tuo rengas seuraa koko ajan tiepintaa riippumatta siitä, että kuinka paljon siellä on tai kuinka nopeasti siellä tulee näitä töyssyjä ja tenttuja tuohon niinku renkaalle. Ja silloin jos vauhti on niinku kova, että ajetaan kovaa semmoista mettäpolkua vaikka, missä on juurakkoa tai kuoppia tai mitä vaan, kivikkoa, niin silloin pitää käyttää tosi löysää vaimennusta. Sitten kun tullaan asfaltille tai sitten tasaiselle hiekkatielle ajamaan, ja jos se ajo on niin kuin pääasiassa, tapahtuu just tämmöisellä tasaisella hyväpintaisella tiellä, niin tuo itse me säädän ton paluvaimennuksen säätöä, niin silloin pikkusen tiukemmalle. Elikkä nyt kun ajaa asfaltilla, tulee niinku kaarteessa vaikka, niin se muuten tuntuu, että se niinku kallistuu se mönkiä, kun käännytään tosta tonne päin, niin mönkiä kallistuu näin. Niin silloin kun tuolla on tavallaan paluvaimennus tiukemmalla, niin se ei anna sen nousta ton mönkiä reunan tuolta ylös, vaan se niinku jarruttaa sitä kallistumista. Ja sitten kun se on edelleen se sisävaimennus, niin se kun on semmonen suhtkoht niinku löysä, niin se on mukavampi ajaa omasta mielestä. Tykkään enemmän, että sitten jos tulee just näitä kanttareita ja hidasteita ja muuta, niin ei tarvii niihin sit oikeesti paljon hidastaa, että se ei tunnu missään sitten tällaiset töyssyt. Ja siitä se on hyvä, että tällaisia erilaisia, kun on erilaisia ajotilanteita, niin se pystyt erikseen säätämään sisään ja sitten ton paluvaimennuksen. Jos tuo alusta on säädetty sellainen, että sä ajat vaikka semmoista tosi epätasaista tietä pitki tai jotain polkua pitki tai siellä kivikossa ja sulla on paljon vauhtia, ja sit se pitää olla pehmeäksi säädetty tuo niinku iskun vaimennus, niin silloin sulla voi käydä niin, että tää maavara loppuu kesken. Elikkä se vetää niin paljon niinku tavallaan renkaita sisään, että sun maavara pienenee liikaa. Niin silloin se ei pysty tuolla jousen esijännityksellä niin ottaa lisää sitä maavaraa. Ja sit taas jos se on oikein painava tai sitten on paljon tavaraa kyyissä tai kaksi vaikka painavempaa matkustaja kyyissä siellä, niin silloin kanssa niin tuolta noin lisää esijännitystä, että säilyy niinku maavara riittävänä. Sitten justiinsa jos niinku itsekin teet lumitöitä mönkiällä, niin tosta pystyt tosta jousen esijännityksellä, niin sitä kiristämällä, niin vaikuttaa siihen, että jos on etukiinnitteinen lumilevy, niin se ei painu sitten, kun nostat ylös, niin se ei niin jää se keula ihan alas tonne. Niin sitä voi justiinsa sieltä niin sitten vähän tiukata. Mut myö laitoin nyt no puoleen väliin takanta ja eestä. Elikkä tuo kierre, niin sitä on yhtä paljon saisi tiukalle kuin löysälle.
niin se on tuossa säätöalueen puolesvälissä, niin se on nyt vähän testissä, että katsotaan, että tarviiko sitä mihinkään suuntaan siitä nyt muutella. Tässä on 850 ja tonnisessa, niin siellä on takana sitten ihan vastaava iskunvaimen, niin toimintaperiaate ihan täysin sama. Kaiken kaikkiaan tämän voisi summata sellaista, että laittaa vaimennuksen säädöt niin suht löysälle. Ja sitten jos ajaa asfaltilla sekä metässä eikä halua näitä niin kuin olla kääntelemässä eri asentoa, niin lähtee sitten sieltä löysästä päästä, pistää vaikka 5 napsua sieltä löysimmästä, kääntää tiukempaa päin molempia päitä ja sitten testaa asfaltilla sen, että jos kallistelee liikaa tai sitten kun painat kaasun pohjaa, niin näkyy vaan taivasta ja jarruttaessa niin pelkkää asfalttia, että keula painuu alas ja perä nousee liikaa ilmaa, niin sit sieltä pikkusen tiukkaa ja sitten kun tuntuu, että no nyt välttää niinku asfalttiajoa, niin sit se ei oo todennäköisesti myöskään kuitenkaan liian tiukka vielä, jos ajellaan sitten tuolla vähän huonommilla poluilla, niin siinä on semmonen ehkä paras kompromissi ajatuksena vaan heitän. Mutta kiitos kun katsoit tän videon ja palataan taas seuraavalla videolla asiaa. Ei muuta kuin morjes!